Hello everybody. Meillä on se kattokruunu. Se tulee 60 ja nyt me tehdään tästä semmonen, että me saadaan valottua näin kattokruunu, että se toimii auton kanssa samalla lailla. Ei mitään hajua, miten tämä suoritetaan tai tuleeko tämä toimimaan, mutta haaveillaan aina. Ei haittaa, kun ei kiinnosta. Mä tiedän tota purkkaa. Mä maistun ihan purkalla. Elikkä täällä alun perin on ollut kiinni GU9, 10, jompikumpi. Kiinapolttimet. No ihan kiinalaisia. Tämä on Kiinasta. Ei oo. Äijällä on vittu oksia täällä. Thank you. Kävi vähän syskää. Eli otetaan nämä ei käynkaan pois, kun me ei tehdä niillä mitään. Niin, alkuperäiset polttimon kannat. Eli mikä passaa näin. Alkuperäisesti kattolamppu. Jep. Ja mä en kyllä näitä Kiinasta tilattuja uskaltais lyödä se. Se saattaa pallaa koko mökki. Ja nyt siihen vaihtoehtona on joko vaihtaa tämmöset T10 kannalla olevat ja siihen löytyy vielä pirusti kaikkea polttimaa ja hilipettä, mitä mä oon joskus tilannut. Löytyy keltaistakin. Kuinka keltainen se on? Oranssi. Pitäisikö kokeilla ne? Kuinka oranssi T10. Sitten löytyy T5 värejä ihan perhanasti. Täällä on valkoinen, vihreä, täällä on lisää, sininen. Täällä on myös näitä, kato, mittarista. Kuinka oranssi tuo oranssi on? Joohan me laittu Volvoon. Mihin? Volvoon. Mihin? Sivuparkkeihin. Vaikka ne on keltaiset, oranssit, niin siinä on kato oranssit polttimet. Niin. Sitten löytyy keltaiset. Johotuksesta sen verran, että otetaan joku tommonen, on tällä relekkivalalla. Joo. Ei nyt siihen ihan näin isoa katkaisia tuu, mutta siis tämmönen kolmiasento katkaisija, että saa johonkin tänne laitettua tämmösen pienemmän tänne johonkin alle, porataan luultavasti reikä tai jotain, tai sitten tänne sivuuhun. Mutta tuolla se olisi kyllä piilossa tuolla sisäpuolella. Mun terrakanteeseen tässä lennätiisi. Niin. No kuitenkin semmonen kolmiasento katkaisija. Sitten onkin tänne pohjaa luultavasti kiinni, että se jää sinne vähän piiloon, niin ykkösasennolla vaikka lähtee muitten noitten sisävalojen kanssa päälle, kun avataan vaikka ovi, ja kakkosasennolla se lähtee manuaalisti päälle ja jää päälle, vaikka auto saa jos virtoja, jos aika cool. Asetko tyhjäksi? Oh. No ei varmasti syö tämmönen voltin mitään sähköä. Niin se olisi plääni modata. Tänään mä en ymmärrä Pemari sähköstä hevon helvettiä, mutta onneksi se on paikalla. Samalla lailla virta kuin on normisähköhossa. No niin. Nyt me ollaan repeerattu tämä kyseinen yksilö. Kaikki on kiinni. Otetaan tuuppihin sinne näitä T10. No mä en niitä aina sano T10, mutta V5, V5. En minä tiedä mikä niiden virallinen ero ja merkitys on, mutta onpahan kuitenkin. Öljy. Ja se upotettaisiin tuonne ja vähän kuumaliimaa perään ja tökätään tuonne se sillä lailla. Tämä. Mulla on niitä Volvossa lisää. Joo, mä niitä oransseja lähdin havittelemaan. Mäkin voi olla. Mä oon varmaan näitä sinisiä. Tuo oli sininen kyllä tuo. Siis oranssia ne tunnistaa helposti noista, mutta siis tää oli joku Ocean.
Väärä sävy oranssi. Se on amber. Amber. Niin. Eli Meripihkan ruskea. Kunnon oranssi. Se keltaisen semmonen oranssi paskan väri. tää on huono. Kirkkaat leivit. Mä sijuat jo. Sulla on periaate. Tässä 3 Suttemme on the butter. Tuolla on vissiin plussaa. Only one. God damn. Mä eri semmonen. Ei oo. Kato nyt. Aika leuka. Saanko me kameralle? No, soitapa näitä. Kamera näkee sitten. No niin. Vähän palloa valuu sitten. No niin. Niin on. Meillä muistaakseni putkiliittimää ei ollut. You know what time it is. It's about time to solder. Ja sille. Minun täytyy hakea lakua. Tämä on very unprofessional. Se on täytemateriaali, Aleksi. Jees. Se on siltä puolelta liimattu. Sitten tänne joutaan pikkusen kohdistavia lönttejä laittelemaan. Elikkäs voit tulla lähemmäs kameraa näyttää, mitä on tehty. Puoletkin hiljaisempi nyt. On kyllä hiljeni huomattavasti. Eli tänne on vaihdettu nämä kannat, polttimot. Sitten liimalla löytiin nämä kaikki kiinni tänne ja polttimojohot ja ne on liitetty yhteen ja jatkettu nämä johot. Ne on kolvattu ja teipattu. Ja tämä hiljeni huomattavasti tämä kokonaisuus. Nyt nuo vaan hakkaa nuo kivet enää yhteen eikä tää kilisi koko. Ei kyllä uskokaan, kuinka paljon toi vaikutti tän näitten sisäjuttujen liimaaminen. Niin jo. Tämähän helisi aivan älyttömästi silloin. Jep. Joo, se olisi nyt sillä mallilla ja saadaan sitten lätkästä kiinni takaisin. Ja Lähdetäänkö me sitten suunnittelemaan tonne Pemarin puolelle? Kyllä. Suunnittelen hommiksihan tämä mennään. Tämmönen näppärä. Mut sä tossa aikaisemmin värkkäsit läppärillä Pemaria. Mitäs sä teit, kun mä tulin tänne? Vähän noita koodaili penkin lämmittimet näkyy nyt iDrivessa ja pystyy hudin kirkkaudet ja mitä siinä näkyy säätää sieltä. Ja koitin LM2-moduulin mä vaihan tuohon, mutta en vielä saanut sitä koodattua tuohon. Sen kerkiä tehdä myöhemminkin. No. En ala kyllä opetusvideoita niistä tekee. On kyllä perseestä.
Kätte! Onko vähän vibe? On pikkusen siisti. Siis toivon, että oransseellakin ihan piru siistiltä. Mä vielä tarkennan tähän. Oh yeah. Siis toi on oikeesti piru siisti. Oh. Sitten kun kahtoo, säkin niinku tolleen hehkot oikein ja sitten miettii niinku tätä. No, nämä tekee tuossa efektiä. Jep. On kyllä siisti. Tommonen Pemarisissa, niin. Ja tulee makia. Oliko pikkusen hyvä idea? Oh. Kannatti tulla. Mihin nämä laitoin sen? Ja tämä tulee kiinni. Tämä. Läpyyskä. Elikkä se millä se itsessään tulee kiinni koko auto. Elikkä varasälyttimen tämän ritille. Tuohon ja nippuseteellä kiinni. Voidaan me laittaa se ehkä paremminkin kiinni. Ei sinne. sen paremmin sitä ei saa nippuseteellä. Mikään ei ole pysyvän vitun väliaikainen. Yes. Joo. Eli tämä kattovalon liitin käytettiin auki täältä. Meille tulee tänne 12 volttia tuohon piuhaa. Tuossa on maa. Tuo on joku ylimääräinen piuha tuo. Ja tuohon tulee sitten niinku virta vasta, kun painaa tuota nappia tai avaa ovet YMS. Elikkä me otetaan katkaisijalle tuosta virta, maa ja sitten se napillinen. Niin se saa kattoruunu pelaa joko kavaa ovet tai lyö sisävalon päälle, tai sitten se saa jatkuvasti palahan, tai sitten se saa mikäksi aivan kokonaan. Niin. Tehdään sillä lailla. Yeah. So, what have we done so far? Vuorittu vähän piuhoja välistä ja kolvataan noihin vähän lisää piuhaa, niin ei ainakaan siitä piuhasta kiinni. Ja sitten kun on kolvattu nuo piuhat, niin voidaan kattoruunua alkaa asettelemaan paikalleen. Ja. No sitten pitää se nappi porailla tuonne paikalleen ja siihen tyyliin. Ja sitä paitsi mulla on ollut tämä kattoruunu tässä autossa nyt joku muutamisen viikkoa ilman valoja ja kaikki on kysellyt aina, että miksei siinä ole valoja, miksei valoja. Ja nyt tulee valo. Eli Mieti sitä. Joka niinku onko tää kuumea sormilla kokee? No millä muulla kielellä? No ball. No ei oo. Tultiin siihen lopputulokseen, että on se leuhka, kun se vetää suoraan akulta, niin me vetän nyt akulle suoraan piuhan, niin saa se jatkuvasti olleen vaikka päälle. Voit mennä vaikka nukkuun ja jättää sen päälle. Katsotaan tälle katkaisijalle tämä asennusreikä. Minkä kokoinen tämän tarvii olla? 12 milliä, tänne porataan jonnekin sitten reikä. Periaatteessa varmaan ei oo silleen mitään väliä mihin. Eihän. Mä mietin tuossa, että se vois tuoda tänne etulaitahan johonkin tänne piiloon. Siinä. Näin. Ja sitten näin täältä. Ai. God damn. It ain't dumb if it works. Ja se vastaa runkoa se johto siihen. Nyt se on koko ajan poispäältä. Yes. Joo, se on oikein. Nyt kato kun on manuaalipeli, niin ai saatana. God damn. God damn. Joo.
missä otat sen sähköteet? Tuu. Näin ikään olemme valmistaneet 1 kappaleen kattokruunun. Sitten kokeillaan vielä saada se paikalle. Niin joo, mä ikkään kiristänyt noita. Käde! No, se on semmoinen. Laita niin jotenkin lukko juttu. Elikkä voidaan suorittaa toimenpide kattokruunu paikalle. Vedetään ensiksi tuolta tuonne johonkin katoon sisälle. Kaikki ne herkkuineen. Sitten tuo etulaita. Eikö tää piti laittaa takalaita ensin? Ja kyllä, tää on yhtä perseestä laittaa miltä tää näyttääkin. Kyllä, se on nyt kiinni siellä jo. Mä oon kiinni tuolla ja katsotaan vielä, että kristallit on suurinkaan piirtein. Kyllä. Käykö mä lyömässä sulakkeen kiinni? Joo. Se on neutraali asennosa. Elikkä tuosta kun laitetaan, niin se on jatkuva. Laitetaan tuonne. Toimii sisätilavalojen kanssa samaan aikaan. Onko vähän leso? Onko vähän leso, Onko vähän? God damn. Se pitäisi enää koko auto kasata. Ja siivot. Ja siivot, kyllä. Pitää ne paikkansa. No jos paha. Ei, yllättävän helppo homma. Ja perseistähän se on. Mutta siis... Niinhän tekijäkin. Niin. Tästä tuli nyt tämmönen... Siis... joo. Kyllä, tästä... Niin. Nyt se saatiin viimein. Se on pyörinyt sillä paikallaan nyt jonkin aikaa tuo kruunu. Ja nyt se saatiin viimein kytkettyä. Ja sillä lailla niin kuin se haluttiin kytkiä. En mä tiedä mitä muuta tuohon nyt sano. Kasataan ne vehkeet ja katsotaan sitten mikä kamera näistä kuvaa. Vittu, se voi olla kyllä mikä vaan. Joo. Laitetaan BMW kasaahan ja siivotaan vähän sotkuja mitä ollaan tehty ja käydään sitten test rideaamassa kahtomaan se, että mitä kilisee ja mitä kolisee ja tippuuko meillä kruunu katosta vai ei.